Okei, terve vaan kaikille, niin tänään me yritetään läpäistä Granny Extremen läpi. Mä oon ennen tehnyt tän, mutta se ei ollut mikään paras aika, joten mä haluan yrittää uudelleen. Let's go! Okei, stream on päällä. Katsotaan intro, ja nyt katsotaan tätä introa, säästetään aikaa. Te voitte sitten miinustaa tästä ajasta sen ajan, että mitä tää video on nytten. Siis siinä kun mä nousin tässä sängystä, niin se on se oikea aika. Ja se, kun mä escapaan. Päydän tällä kertaa nyt tää Spider Escapella, tai no mä vedin kyllä viimeksikin, mutta tälläkin kertaa vedän Spiderilla. Mennään tänne. Granny tulee, niin mennään tänne. Otetaan täältä itemi. Sitten Jarpijoulussa on sieltä. Otetaan tästä tää rusty padlock. Jos tuossa meni sekallisisällöstä täydellistä. Ei vittiä oikeesti. Ei. Vitsi. Se oli lähellä. Ja mun oli ihan pakko mennä tänne. Okei, mä piersin. Ei oo mitään hätää. Oo. Missä se on? Mihin mä nyt? Katsotaan nää tästä. Nyt se tuli tähän näin. Me please tonne alas. Noniin. I see you. Nyt tulee takaisin. Pro kävi vaan laittaa anson. Pieni ansakälli. Woo! Tää istautuu. Kiva kun sä laittoi tonne se ansan, niin mun pitää olla erittäin nopeeta. You want to play hide and seek? Otetaan nyt vähän aikaa, että se mummo menee tonne.
mulla on nyt venähtä tarpeeksi. Eli nyt pitää mennä nopeeta. N. Ö. T. Viersen. Sitten mä menen. Se menee sittenkin tonne. Nyt mulla on turvallinen reitti ulos. Tässä kohdassa me pierastaan, joten meidän pitää mennä tänne pöydän alle. Sitten kun tässäkin on tällainen jälli, pidän tohon kirjaa. Nyt se tulee kattoo tätä. Sitten meidän pitää mennä se... meidän pitää mennä se ihmeen... Mä en tästä se pitää kirjoittaa. Sitten meidän pitää... Mitä meidän pitikään tehdä? Sitten meidän pitää... Meidän tekee tonne se sama juttu, mikä tehtiin viimeksi. Jotta meillä on turvallinen matka sitten tuonne sängyn alle. Eipä meidän tarvikaan sitten. Mä en tiedä, tuleeko se kattoo tota. Kato se ainakin tulee. Mä en tiedä, että se tulee kattoo tota. On tullut. Kai me sitten mennään tänne. Oi oi oi. Elkä mennä hakemaan se wooden stickki sieltä. Hitto. Mä en oo sitten mikään maailmansairaansa grännyssä, että niinku, älkää ottako mitään sellaista Casper-style gameplaytä, mutta niinku... Missä se remote? Eiku... Mä muistin väärä siitä. Gränny on nyt 15 sekkaa. Pitäisikö meidän mennä ulos nyt? Vai otetaanko me täällä? Etsekö tulee? Kyllä me otetaan itse asiassa täällä, että se tulee. Onkohan mennyt 15 sekkaa? Musta tuntuu tuonne. Sieltähän se tuleekin. No niin, mä alkunosin se ihan kipu asia. I'm so cooked.
ollutkaan. No se rustu meni itse asiassa tohon noin. No, mikä siinä on? Mitä? No vaikka sitten noin. No niin. Voisitko rustu padlock mennä? Yes. Se mummo pitäisi tulla tänne näin. Neljätoista, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, joo käykään helposti. Olisiko se läpi? Niin. Tosta lähti aika. Musta tuntuu, että toi oli aika hyvä aika. Ja hullu oikeesti. Siis mä en varmaan ikinä vetänyt noin hyviä ekstreemejä. Tää oli kyllä paljon parempi kuin 36 missä. Sieltä pienet svetit. Ja ei muuta kuin heippa.